on hirveän pitkä kokemus sosiaali- ja terveydenhuollosta, siis kuntapuolelta, sitten mulla on valtion puolelta kokemusta ja sitten myös tätä yleisempää valtiohallinnon ja kuntahallinnon taustoja on paljon. Ja ajattelin, että se on vähän niin kuin semmoinen hiljaisen tiedon jakamista samalla, että mulla on näkemystä moneen asiaan, joista mun mielestä aina välillä on, miten mä sanoisin, vähän yksipuolista niin kuin kuvaa tulee. Ja mä niin kuin haluan vähän tuoda niin kuin toisenlaista ja sitten tuoda myös ideoita, mitä mulla on hirveästi kaikenlaisia ideoita, niin että ne niin kuin ikään kuin kirjautuu mun nimiin ne ideat sitten, mitä mä niitä kehittelen. Mulla on monia sellaisia ideakokonaisuuksia, joita mä vähitellen kehittelen. Toinen on sitten se, että joka liittyy sosiaali- ja terveydenhuoltoon, että miten sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja organisoidaan niin kuin asiakkaan näkökannalta, että otetaan huomioon niin kuin asiakasnäkökulma kaikessa. Ja miten se taas kytkeytyy sosiaali- ja terveydenhuollon tiedonhallinta, siis tietoihin, mitä käytetään sosiaali- ja terveydenhuollossa. Ja sitten on tietenkin se, että miten ylipäätänsä sosiaali- ja terveydenhuollon pitäisi organisoida, että se palvelisi niin kuin eri tahoja. Ja sitten yksi sellainen juone, mitä mä oon kehitellyt koko ajan, se, että miten valtio ikään kuin ohjaa kehitystä niin, että kansalaisen kannalta tulee tasavertaiset palvelut. Miten ohjausjärjestelmiä pitäisi kehittää? Normiohjausta, suoraa ohjausta, kannustamista, kaikkea tätä. Miten näitä pitäisi kehittää, jotta myös tässä niin kuin kansalaisen paras toteutus ja eriarvoinen kohtelu ja muu niin kuin, vähenisi.